No itse asiassa mä löysin keramiikan ihan lapsena jo, niin äiti on tuonut pellolta savea meille. Mulla on 2 sisarusta, että hän toi ja me tehtiin jotain pientä. Et se on mun ihan ensimmäinen mielikuva ja muistikuva keramiikasta, tai savesta sanotaan näin. Ja sitten mä muistan, että mä myös lapsena, siis hyvin pienenä jo, niin mä näin, että joku dreijasi jotain astioita ja musta oli aivan ihanan näköistä, mutta mä olin tosi arka ja varautunut lapsi, että mä en koskaan uskaltanut kysyä, että saisinko mä koittaa, enkä mennyt millekään kursseille, tai meillä ei tainnut siellä ollakaan, missä mä olin kotoisin, mutta mä muistan, että mä ihailen katsoin sitä dreijaamista ja ajattelin, että voi että kuinka ihana olisi edes koittaa, että musta siinä oli jotain tosi maagista keramiikassa. Mä oon Minna Komulainen, mä asun Turussa ja teen täällä keramiikkaa. Mä oon savolaisista vanhemmista syntynyt ja vähän monen mutkan kautta tullut Turkuun. Ja täällä tehnyt keramiikkaa semmoisen 15 vuotta suurin piirtein. Ja keramiikkaa mä oon yhteensä tehnyt parikymmentä vuotta. Tai sanotaan niin, että mä lähdin keramiikan tielle parikymmentä vuotta sitten. Mä olin muulla alalla alun perin ja vaihdoin alaa silloin vuonna 2000 uuden vuosituhannen vaihteessa. Ja sen jälkeen mä oon tehnyt keramiikkaa työkseni 12 vuotta täyspäiväisesti. Mä oon alun perin opiskellut kieliä yliopistossa, eli mä oon vaihtanut alaa siinä aikuisena. Mä olin 30, kun mä vaihdoin semmoiseen vähän niin kuin lapsuuden ja nuoruuden haaveeseen. Mä aina halusin keramiikkaa kuitenkin opiskella. Kun mä menin opiskelemaan keramiikkaa, niin mä tein kaikilla mahdollisilla tekniikoilla, tietysti kokeilin kaiken näköistä ja mullehan se dreijaus oli se, minkä takia mä ylipäätään menin, että se oli jotenkin semmoinen lapsuuden haave ja opettelinkin tietysti, mutta sitten pikkuhiljaa niin siinä ihan loppuvaiheessa mulle tuli se ajatus laatoista ja varsinaisesti vasta koulun jälkeen. Mä en ollut koulussa edes oppinut, miten laattoja tehdään, että se ei kuulunut siihen ohjelmaan, mutta mä muistin yhtäkkiä jossain vaiheessa, että miten Lissabonissa tehtiin laattoja Kaakelimuseossa. Mä olin nähnyt vitriinissä 2 keppiä ja kaulimen, eli hyvin yksinkertaisesti on ennen tehty laattoja. Nykyään sielläkin tehdään laatat teollisesti, eli he tekevät, vaikka niitä sanotaan käsin maalatuiksi laatoiksi, ne ei ole käsin tehtyjä. Ja se suurin ero on siinä, että silloin kun on käsin tehty laatta, se on sekä tehty savesta että lasitettu. Mutta silloin kun puhutaan käsin maalatuista laatoista, niin kuin Espanjassa, Italiassa, Portugalissa yleensä, ne on semmoisia, että se peruslaatta tehdään teollisesti ja sitten maalataan aika usein niin kutsutuilla majolikaväreillä tai lasitteilla maalataan päälle. Eli se on oikeastaan vähän eri lajia. Siinä on niin kuin maalaustaidot pitää olla tosi hyvät. Mutta mä muistin sen, että miten niitä tehdään. Mä oon kuitenkin saven ystävä, että mä en ole sillä lailla maalari. Eikä se ollut se asia, joka kiinnosti mua, mutta nimenomaan se, että miten laatat tehdään. Ja mä muistin sen sitten myöhemmin, että miten niitä tehdään, ja aloin siitä kehittämään sitä omaa tapaa.
Mulla meni itse asiassa tosi kauan siihen, että mä keksin ensinnäkin oikeat savet, jotka toimii laatanteossa. Kaikki savet ei ollenkaan toimi. Ne halkee tai ei toimi lasitteiden kanssa tai näin poispäin, mutta kaikista tärkein on löytää semmoiset savet, jotka ei taitu ja pysy muodossaan. Ja se olikin sitten aika pitkä tie, että mulla meni useampi vuosi, kunnes mä keksin ihan sen oikean tavan tehdä, että miten niistä tulee hyviä. Vieläkin silloin tällöin, kun mä en keskity, se on toisaalta se hieno asia keramiikassa, että se oikeasti vaatii sun ajan ja keskittymisen, että siitä tulee hyvä siitä lopputuloksesta, niin vieläkin mä teen vinoja laattoja, jos mä teen jotain muuta samanaikaisesti. Mutta mä nautin suunnattomasti siitä, kun mä oon ihan sen vanhan perusjutun äärellä ja mä teen rauhassa yhden pussillisen laattoja ja se on siinä. Ja mun pitää antaa aikaa sille koko prosessille, että jos mä kiirehdin, niin silloin niistä tulee siis vinoja, tai jos mä oon liian nopea. Laatanteossa on tosi tärkeää se, eikä vaan tosi tärkeää, vaan oikeastaan oleellista se, missä vaiheessa. Laatanteossa on kaikista tärkeintä se, että savi on oikeanlainen ja se, että tuntee sen materiaalin, milloin sitä työstetään ja milloin ei. Jos savi on liian kosteeta, niin silloin se taittuu. Sitä ei saa muotoonsa, vaikka kuinka sen pakottaisi. Jos se on liian kovaa, sitä ei pysty leikkaamaan. Mähän leikkaan niitä semmoisella vähän niin kuin piparimuotilla. Niitä ei pysty leikkaamaan. Lisäksi pitää olla ajoitus kohdillaan siinä, että missä vaiheessa ne kääntää. Että mä käännän ne toisinpäin levyjen väliin. Toisin sanoen pitää olla keskittynyt silloin, kun tekee. Mä teen yhden pussin kerrallaan rauhassa. Mä tiedän, milloin mun pitää kääntää ne, tiedän, milloin mä leikkaan, niin se toimii. Mun mielestä on kaunista, että silloin ei voi hätäillä. On pakko antaa sille materiaalille se aika, mikä täytyy, koska muuten se ei vaan toimi. Et silloin laatat menee rikki, jos ne on painon alla liian kauan. Tai sitten ne on liian vinoja, jos kiirehtii. Eli ei saa hätäillä, että täytyy antaa se aika. Tosi paljon riippuu myös siitä huoneen lämpötilasta, että jos on liian kuuma huone, uni on ollut päällä, niin kaikki kuivaa paljon nopeammin. Jos ei uni ollut päällä ollenkaan tai huoneessa, nyt mulla on taas uudessa työhuoneessa ihan erilainen ilmasto kuin tuolla edellisessä, niin sitten ne ei kuivukaan niin nopeasti. Eli pitää koko ajan olla tuntuma siihen saveen, että milloin sitä voi työstää. Ja se on musta se kaikista hienoin osa myös, että miksi se on niin käsin tehtyä. Tämä on jo erikoinen lasite siinä mielessä, että tässä mulla on tämmöinen punasavi. Tämä on tämmöinen korkeapolton punasavi. Ja huomaa muuten täällä, että täällä on tämmöisiä palloja. Eli mä oon säästänyt itselleni tämmöiset vähän kakkoslaatuiset, että näitä mä en ole voinut myydä. Parhaat myytiin. Ja tämä on korkeapolton punasavi ja se tarkoittaa sitä, että tämä on vähän niin kuin tavallinen punasavi, mutta tämä ruskea väri tulee siinä polttovaiheessa esiin. Eli tämä saven oma väri. Keramikot sanoivat, että tämä lasite pakenee reunoilta, eli kaikissa näissä kolokohdissa niin nämä reunat jää ruskeiksi, eli se savi näyttäytyy siellä. Ja tämä on hirveän ihana lasite. Tämä ei ole mun oma, tämä on semmoinen yleinen lasite. Mä oon vaan käyttänyt tätä tämän punasaven kanssa, niin löytyi tämmöinen ihana kombinaatio. Tässä on toinen vastaava.
Tämä on kyllä nyt ihan aika lailla samalla tavalla lasitettu. Välillä se on tosi vaalea, välillä vähän tummempi, mutta tämä on upea. Tämä oli semmoinen, kun mä löysin tämän ensimmäisen kerran tämän kombinaation. Mä otin kotiin tämän laatan ja mä menin nukkumaan tämän laatta mun poskessa kiinni varmaan. Ja mä aina välillä kävin katsomassa, että voiko olla näin hienoa väriä. Ja niin kuin rakastuin kyllä tähän. Ja mä oon kutsunut tätä sinisavuksi, tätä lasitetta. Mutta tämä on tosiaan semmoinen lasite, jota on muillakin keraamikoilla. Mutta käytetään tietysti, että se keraamikon juttuhan on se, että löytää oikeat kombinaatiot, oikeat savet oikeiden lasitteiden kanssa. Että joka ikinen uuni polttaa eri lailla ja joka ikinen lasite toimii eri lailla. Silloin kun mä olin Helsingissä harjoittelussa Udunvarassa Helena Sarvelan, nykyisen Eva Spoofin luona, siellä Helena puhui paljon siitä, että sun pitäisi rakastaa sun esineitä tai asioita, sitä mitä sulla on. Ja silloin mä en ehkä ihan täysin sitä ymmärtänyt. Tai sanotaan ehkä joo, mä tiesin, mutta en ymmärtänyt, että nyt mä todellakin ymmärrän mistä on kyse. Ja se on tietysti se, että silloin sä myös pidät huolta siitä, mitä sulla on. Ja sama koskee tietysti kaikkea nykyaikana, että sulla ei tarvitse olla paljon, vaan se vähän mitä sulla on, niin sä arvostat ja sä pidät siitä huolta. Ja samalla se tietysti on ekologista, koska sä myös pidät huolta siitä, minkä sä oot hankkinut itsellesi ja sä pidät sitä, niin kuin, se saa maksaakin enemmän ja käsityöläiset tietysti ansaitsee myös sen rahansa, niin se saa myös maksaa enemmän, mutta silloin sä pidät siitä huolta ja se on arvokas asia. Ja musta on ihan älyttömän hieno periaate.